Mä otin tähän tässä muutama slaidi asioista, jotka tulee muuttumaan ja jotka sitä kautta tulee vaikuttaa kaikkien joukkoliikennettä käyttävien joukkoliikenteen käyttöön. Tässä on ensimmäinen slaidi, runkolinjat. Runkolinjoiksi kutsutaan bussilinjoja, jotka on vähän korkeamman tason bussilinjoja, ja se korkeampi taso tulee esimerkiksi tiheämmästä vuorovälistä, laadukkaammasta kalustosta, vähän enemmän suunnitellusta, vähän enemmän muotoilusta asioista, muun muassa bussipysäkkiä ja niin edelleen. Seuraava iso muutos on länsimetro, joka tulee olemaan erittäin suuri ja erittäin merkittävä niin kuin toisaalta palvelutason kohottaja tällä alueella, mutta toisaalta myös niin kuin koko tuon alueen ikään kuin muokkaa ja muovaa ja muotoilija. Tämä niin kuin kehärata, eli se on suunnitelmissa tuo kehärata ja tuo länsimetro on siis 2015, eli jo tässä ihan tuota pikaa, eli se tarkoittaa tuota punaista pätkää tuolla, joka yhdistää nämä olemassa olevat junaraiteet, joka mahdollistaa muun muassa sen, että Helsingistä pääsee junalla lentokentälle, joka on tietenkin tällaisen ison metropolin merkki. Sitten viimeisenä on tällainen Pisara-rata, joka toteutuessaan niin tarkoittaa sitä, että lähijunat menee tuosta Pasilan aseman kohdalta maan alle, tekee tuollaisen lenkin tuolla maan alla ja tulee sitten tuolta itse asiassa Pasilasta myös ylös, mutta rautatieaseman ja Töölön kautta tekee tuollaisen lenkin. Meillä on 2 isoa muutosta tulossa. Toinen on lippu- ja informaatiojärjestelmä 2014, joka muuttaa aika paljon niin kuin kaiken liittyen siihen asiakasrajapinnassa tapahtuvaan toimintaan. Muun muassa matkakortin lukulaitteet, myyntilaitteet, myyntiautomaatit, kaikkien näiden laitteiden käyttöliittymät, jne. Se tuo mukanaan reaaliaikaista matkustajainformaatio koko HSL:n alueelle, joka noin lähtökohtaisesti on tietenkin erittäin hyvä asia. Se mahdollistaa paremmat web- ja mobiilipalvelut. Sitten seuraava tämmöinen niin kuin iso muutos, joka osuu samoihin aikoihin 2015-2016, on taksien lippujärjestelmä, joka sitten taas muuttaa kaiken liittyen siihen, että millä alueella mun pitää ostaa mikäkin lippu, ja myös se muuttaa hinnat. Eli pääsääntöisesti niin kuin jäljelle jääviä, niin kuin nyt olemassa olevia asioita, niin joita olisi olemassa 2015-2016, mä luulen, että niitä on aika vähän. Ja tämä on nämä muutokset on tietenkin niin kuin yksi syy, minkä takia HSL:ssä ylipäätään ajatellaan muotoilua ja ylipäätään, että HSL:ssä käytetään muotoilua. Ja nyt me aletaan olla siinä niin kuin muotoilun liepeillä. Tuollaisessa piirakassa tämänhetkisiä niin kuin muotoilun eri alueita. Siellä on teollinen muotoilu, graafinen suunnittelu, palvelumuotoilu, tilasuunnittelu, valokuvat, tapahtumat, mainonnan suunnittelu. Toisia me tehdään päivittäin koko ajan paljon, toisia me tehdään niin kuin vähemmän. Nämä ei ole tavallaan hierarkisessa suhteessa niin kuin millään tavalla toisiinsa. Kaikki on yhtä tärkeitä ja näitä kaikki yhdistää asiakaskokemus. Eli toi on se niin kuin syy, minkä takia oikeastaan näiden tiedossa olevien muutosten niin kuin tavallaan toi on se syy, miksi niitä niin kuin muutoksia pitää muovata, niitä pitää muotoilla, pitää pyrkiä tietynlaisen asiakaskokemukseen. Mä en nyt lähde avaamaan sitä, että millainen se HSL:n asiakaskokemus on, mutta muotoilun tavoite tai se tähtäin on meillä nimenomaan asiakaskokemuksessa. Kokemuksen myötä asiakkaat luo itselleen arvoa siitä palvelusta, tuotteesta, on se mikä tahansa pesukone tai joukkoliikennepalvelu. Kun tuo asiakasarvo on oikeanlainen, se voi olla esimerkiksi ilahduttava tai positiivinen tai mikä nyt sitten ikinä, mutta ehkä relevantti on niin kuin kaikkein paras määrä, niin se vaan aikaan saa enemmän asiakkaita, joka on sitten HSL:n näkökulmasta se meidän ihan kaikkein tärkein tavoite, jota me niin kuin pyritään niin kuin pitää mielessä aina kun muun muassa muotoillaan asioita. Ennen kuin mennään tuohon Jokeri-asiaan, niin mun
tehtävänä olisi kertoa vähän tämmöisistä teollisen muotoilijan uusista pelikentistä. Tuossa on nyt yksikössä, mutta niitä nyt tulee niin paljon niitä pelikenttiä, että pakko ottaa monikko mukaan tähän esitykseen. Ensiksi ehkä katson vähän niitä pelikenttiä, millä olen 25 vuotta taapertanut. Eli tuossa on tuollainen kuvapotpuri niistä asioista, mitä tässä vuosien varrella ollaan tehty. Painotus toki tässä ajassa, tässä viimeisissä vuosissa, mutta siitä näkee, että niitä pelikenttiä riittää. Eli sieltä löytyy ihan näitä normaalia teollisen muotoilun tuotoksia, eli sehän mielletään hyvin usein tämmöisiksi tuotemuotoilukeisseiksi, mutta sieltä löytyy myöskin graafista suunnittelua, identiteettisuunnittelua, tilasuunnittelua, brändisuunnittelua ja kaikenmoista, joten tämä on aika haastava ja mielenkiintoinen juttu. Tällaista kokonaisuudesta käytetään just tätä hienoa nimitystä design management, ja tämä kaikkien meidän rakastama design-sana, otan sen myöskin nyt nimenomaan englanninkielisenä, koska sitä käytetään niin paljon myöskin Suomessa tätä designia, niin se on sellainen sana, joka vähän sekoittaa pakkaa. Ja nyt tässä niin kuin olen laittanut noita pallukoita, semmoisia pallukoita, mitä niin kuin teollinen muotoilija joutuu ottamaan työssään niin kuin huomioon. Tämä on toisaalta myöskin hyvin semmoinen niin kuin herkkä kokonaisuus, että menestys voi olla niin kuin siitä kiinni, että yksi noista pallukoista puuttuu. Eli vaikka kaikki muut olisi niin kuin kunnossa ja yksi pallukka puuttuu, niin se menestys ei vaan tule. Minä tietysti teollisena muotoilijana haluan pitää kiinni siitä, että se yksi pallukka ei ole ainakaan se teollinen muotoilu, joka sieltä puuttuu. Eli kovasti väitän sitä, että muotoilulla saavutetaan sitä menestystä. Mennään näihin uusille pelikentille, joksi katson niin kuin tämmöiset kaupunkisuunnitteluun liittyvät asiat. Siitäkin käytetään, aina näitä termejä on niin paljon, että siitä käytetään joko sanaa public design tai urban design, mutta yhtä kaikki niin tehdään tämmöistä vähän niin kuin yhteiskunnallista suunnittelua, että yritetään löytää hyviä ratkaisuja arkipäivään, helpottamaan ihmisten elämistä. Se palvelumuotoilu on taas semmoinen asia, että siitäkin voisi esittää monta pallukkaa, mitä se kaikkea tarkoittaa, mutta mulle se tarkoittaa sitä, että joku asia tehdään erityisen hyvin ja niin, että siinä on käyttäjä fokuksessa. Eli tiedetään, mitä käyttäjä odottaa, ja sitten vielä, niin kuin Jarnokin tuossa mainitsi, niin yritetään niin kuin ei pelkästään tyydyttää se käyttäjä, vaan ylittää se ja nostaa se ilahtumisen tasolle. Eli ilahtunut asiakas ja käyttäjä olisi niin kuin lähtökohtana tässä palvelumuotoilussa. No niin, nyt päästään siihen jokeriin, ja mä tiedän, että joitain ihmisiä tämä alkaa jo vähän kyllästyttää, tämä jokeri. Eli jos nyt tätä muotoilijan roolia tässä projektissa esimerkiksi haluaisi valottaa, niin meidän tehtävä on niin kuin ollut tehdä tällainen vaikean tuntunen infrastruktuuri niin kuin ymmärrettäväksi sille käyttäjälle niin, että siihen on kuulunut identiteettisuunnittelua, brändisuunnittelua, sitten siihen on kuulunut myöskin informaatiografiikkaa, eli informaatio ja viestintä on erittäin tärkeää tällaisessa joukkoliikenteessä, jonka pitää olla niin kuin erittäin yksinkertaista, sujuvaa, joustavaa, edullista. Nämä on niitä asioita, mitä käyttäjät odottaa. Ollaan kehittämässä tälle runkolinjastolle tämmöistä kokonaisuutta, johon tietysti kuuluu bussit sisältä ja ulkoa ja sitten nämä lippulaitteet ja automaatit ja tietysti se, jotenkin tämmöisen niin kuin joukkoliikenteen sydän on ikään kuin tuo pysäkki. Että se pysäkki on semmoinen tärkeä käyttöliittymä tässä kokonaisuudessa. Ja VDC-vuosi on ikään kuin takanapäin, ja se on niin kuin avannut näitä mahdollisuuksia, muotoilun mahdollisuuksia. Se on laajentanut tätä muotoilukäsitettä, ja se on ikään kuin kyntänyt tätä maaperää niin kuin valmiiksi näille uusille haasteille, ja otetaan se muotoilu mukaan tuonne PK-yrityksiin, ja yritetään saada niin kuin tämä kansantalous nousuu myöskin osittain muotoilun avulla. Me muotoilijat otetaan vastaan tämä haaste.